Morjesta pöytä. Tervetuloa uuden videon pariin. Ja kun kuvaruutu kertoo, niin ollaan paalia keräämässä. Tällä uudella kudottajalla ollaan kani. Ollaan samalla pellolla, mistä mä kuvasin sen liittuminen. Osissa ja ajaa niitä tontille massikalle. Mä teen sille pellolla aina kuormia tässä. Niin nyt on hommat seis jonkun aikaa, kun mä menen tänään taas illalla niittämään. Ja kaikki mitä nyt on paalattu, niin niitä on 1080 tullut niinku yhteensä. Että maailmanennätys tosiaan, kun on paalariaikana ennätys. Tää muistaa, että vielä on monta kymmentä hehtaaria tekemättä. Monta hehtaaria vielä tekemättä. Memotouhus ollaan, niitä ei tarvitse tehdä niin uutena niitä heiniä kaikki. Ja siitä syystä. Sori kun katkes nauha, kun tuon limukuppi putos tuosta. Parempaa kuvakulmaa nyt saa, kun se pitää olla latauksessa puhelin, että jakku on lahden. Pilviä, mutta ei se muuta kuin vähän muistaakseni piskotteli vaan vettä. Vähän vaan piskotteli vettä ja sitten kun mä kävin iltakymmeneltä vielä pienellä lenkillä, niin tuli kyllä niin synkkä taivas nimenomaan tästä suunnasta, mikä se kamera nyt osoittaa. Eipä sitten tullutkaan mitään. Tänään vielä kolme pelsoa niittämään, mutta en tiedä teikö videota.
siellä piti traktorilla käydä kiviä kerjaamassa, että sai tänne kylvyä ja tämmöstä. On se mukava, kun se on ollut tällainen, kun se on ollut jotakin helvetin pöpelikkoa. Kurottaa äsken on vaihteista nyt pelannut. Voi sanoakin, kun siitä on sen verran aikaa. Nopeusanturi siinä oli tosiaankin just se, mistä mulla on se velinen pätkä.
kasvaa sinne huolella. Syksyllä kärikää sitten, jos entistäkin on lomalla, niin ehkä sinä paremman videon vielä kuin viimeksi.
ollut kyllä pitkiä nää hännät ainakaan, vaikka se kääri on vielä lamennut ne paalit niin sanotusti, että se pyöräyttää sitä puolikierrosta sitä paalia siinä kääriin, ja sitten ne hännät jäisi niinku piiloon siinä, hänen liimautus kiinni. Niin tuollaiset hännät haittaa mitään, mutta jos ne on sellaisia 3 metriä pitkiä, niin vittumainen sitten kun niitä jää renkaan alla, sitten niitä on pelloos joka paikassa. Sitten mennään niittokoneen, siellä mennään lautasista, kun laakerit ja stefat. Sitten rupeaa huolta. Terkolla tapauksia oli, niin on käynyt, mutta tiedän siinä käynyt helposti. Meidän auraalle sillä niitä kulkuväyliä sinne. Eli suuntiin. Ajattelin, kun se purkaa ne sillä raktorilla samalla, että se on vähän hitaampaa kuin tällä kurottajalla.